Grandi valvoo. Mitä nyt? Joku on pulassa. Hetkiäkään epäröimättä hän hoputtaa kameliaan käyntiin. Kaapattu tyttö on pelastettava. Onneksi Cary Grant tietää, miten toimia. Hän on kaikkien jaloisten sankari, aikamme legenda, Cary Grant. Mikä toi on? En mä vaatii. Mitä toi? En mä vaan tiedä. Mikä toi on? En mä vaan tiedä. Huomenta, Lats. Mitä sinä oikein haluat? Ja sinä taas. Oi. Oi, Lats. Hyvä on, tullaan. Kun kissasi mieli tekee latsia, hän kyllä ilmoittaa. Euroopan ostetuin auto. Renault Megane. Luokkansa turvallisin auto. Puolueettoman Euro NCAP:n törmäystestissä taakse jäivät muun muassa kaikki saksalaiset. Renault. Oi, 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 oi. Ai. Ibuksiin. Tehokas ja edullinen Ibuksiin. Ihanaa! Paraati on saapunut! Tutut Disney-hahmot maailmalta ovat nyt täällä! Sieltä sitä tullaan! Mikki! Iines! Ahaha! Tiku ja Taku! Kukin vuorollaan! Ja vielä hampurilainen, ranskalaiset ja juoma! Niin missä? McDonald'sin Happy Meal lasten ateriassa! Colgate Total -hammastahnassa on pitkävaikutteinen suojakilpi. Se on ensimmäinen hammastahna, jonka on osoitettu suojaavan myös iänrajan alapuolella. Colgate Total. Niin tehokas, että se suojaa myös iänrajan alapuolella. Ovatko hiuksesi kuivat ja haaroittuneet? Garnier Fructis on hiuksia vahvistava hoitoaine, joka sisältää hedelmäuutetta. Fructis. Tulokset todistavat. Fructis hedelmäuutteen vitamiinit ja hedelmähapot hoitavat kuivaa ja haaroittunutta hiusta. Uusi voima saa hiuksesi kiiltämään. Fructis hoitoaine. Laadun takaa Laboratoire Garnier. The Yamaha YZF-R series. No compromise. Pesä kuntoon kesäksi. Tee vaikka terassi. Kestopuuta metrihintaan 3,95. K-Rauta auttaa. Kun huomaat, kuinka hyvältä uusi Brown Freestyle -silitysrauta tuntuu, haluat silittää kaiken mahdollisen. Sen ainutlaatuinen avoin kädensija ja esikäsittelytoiminto saavat aikaan täydellisen sileyden uskomattoman helposti. Brown Freestyle, uudelleen ajateltu silitysrauta.